Terve! Tiedätkö, joka alalla on olemassa ihmisiä, joita kaikki kilpailijat haluaa palkata itselleen, joille maksetaan yleensä parempaa palkkaa kuin muille, jotka hankalissakin tilanteissa saa yleensä töitä. Toki nyt täytyy sanoa, että esimerkiksi rakennusala on niin kuollut, että siellä kai töitä niin ei pahemmin ole. Silloin ei ole oikein mitään, jos ei kukaan osta mitään. Mutta pääsääntöisesti tämä sääntö pätee niin joka paikkaan. Mutta tiedätkö, kuka tämä oikein on tämä ihminen? Ja minkälainen? No se on semmoinen ihminen, joka töissä ollessaan ei ole varsinaisesti mikään kellokalle, mutta ei tietenkään niin ole semmoinen orjakaan, että tekee 8 tunnin työpäivä, kun pitäisi tehdä, niin tekee 10 tuntia ilmaiseksi, 2 tuntia. Ei ole semmoinen, vaan työajalla tekee tasan tarkkaan ne hommat aina, mitkä täytyykin tehdä. Ja tekee ne mahdollisimman hyvällä laadulla, niin hyvin kuin paremmin kuin kukaan muu. Tekee ne oma-aloitteisesti. Sitä ei tarvitse olla potkimassa perseelle koko aikaa, se tietää mitä pitää tehdä. Ja sillä on niin kunnia-asia, että ne hommat tulee tehtyä laadukkaasti. Niin se on semmoinen, että niin tietty työpaikoilla on välillä valittajaporukkoja, niin tämä ei ikinä kuulu niihin. Äläkä kuulu sinäkään, koska ne valittajaporukat on aina semmoisia, että ne ei ikinä tuo sulle mitään hyvää niihin kuuluminen, vaan ainoastaan paskaa. Kaikin puolin. Niin niistä kannattaa pysyä erossa. Nämä tyypit ei tosiaan valita. Ne on innossaan, kun pomo tulee, että siellä on uusia juttuja, kuka lähtee kokeilemaan, niin on aina käsi pystyssä, että minä. Onpa mukava tulla jotakin uutta. Ne on tämmöisiä ihmisiä. Tekee työnsä paremmin kuin muut, on ahkerampia kuin toiset, ei valita, on innolla mukana kaikessa ja näkee asiassa pääsääntöisesti hyvät puolet. On mukavia muille ihmisille, ystävällisiä kohtelijoita, ei aiheuta riitaa, osaa tulla toisten kanssa toimeen. Tämmöisiä ihmisiä jokainen työpaikka tarvitsee. Ja tiedättekö, nyt kun sä kuuntelit nämä jutut, niin sä ymmärrät, että no ei ole mitään mahdottomuuksia, vaan ne on oma valinta, miten sä toimit työssä. Miten sä päätät nämä asiat. Suosittelen lämpimästi. Näille riittää yleensä hommia heikkonakin aikoina. Näin. Saa kommentoida. Palata. Moro.